Non è. Tervetuloa katsomaan, kun pelaa Catacomb Armageddoni. Tämä on nyt kolmas peli tässä sarjassa. Tämä on ilmestynyt vuonna 1992. Näköjään lataa taas jonkun aikaa. Softdisk on julkaissut tämä, mutta tämä on ID-peli. You stand before the gate leading the town of Morbidity. Enter now boldly to defeat the evil nemesis deep inside the catacombs. Katakopa Armageddon. Tässäkään näyttää olevan musiikkia. Onko? Ilmeisesti ei. Vähän pienemmälle ääniä täältä. Ei mun korvissa. Haa. PC-piipperi äänet. Zombeja tuloa taas vastaan. Sininen avaaja ja katollainen Jamie. Tää näyttää aika lailla samalla aseelta kuin se Abyss. Nää on ilmestynyt peräkkäin, niin ei ihme. Minkä väreen kello on? Mikä tänne tartti? Vihriä. Tännekin keltainen. Tuota mä tulin sisälle, se oli kiinni lopullisesti. Täältä nyt keltainen avain. Mikä sötökkä sieltä tuli? Ihmeytäkööt. Jotakin uusia vihollisia saanut tähän peliin. Vihreä avain löytyi sieltä. Tai ei löytynyt mitään.
Et kun vielä löytäisi takaisin, miten tämä menee. Täältä. Ei. Täältä. Siellähän oli vihollisia. Dusty Passage. You need red key. Toivottavasti keltaisen avaimen, mutta mulla on vaan sininen avain. Pitäisi ottaa sininen ovi. Tämä koko sarja on ollut tässä seinien ammuskelua. Ei. Täältä ei kyllä löytynyt. Oletin ekas tasos jumisettimäs. Keltainen, niin. Tunno sininen. Ei. Luulisin, että tässä on... ei ole jossakin sentään. Tämä näyttää siltä, että tässä voisi olla, mutta kun ei se aukea niin kuin nuo muut. Entä jos sitä ampuu vähän kovempaa? Ei se siltikään aukea. Sitä ampuu kaikkia. Ei.
Tähän tartti punaiseen avaimeen ja tohon keltaiseen. Ja mulla on pelkkä sininen. Mä kokeilen uudestaan, jos niinku... Tuota ton punase. Täältä keltase. Jos mä menen tänne se... Keltase avaimen kanssa. Sitten toimiski tämä taso. Tänne tarvitsee se sinisen avaimen, mutta mä en päässyt tänne. Ja täältä löytyy toinen keltainen avain. Huonosti tehty peli, kun onnistuu pistää tollaseen. Edellinen oli paljon paremmin tehty siinä mielessä, ettei siinä pysty tulla tuollaista tilannetta, että jäi lopullisesti jumiin. Sininen ja Jemi. Nyt mä pääsen tännekin. Jotenkin tuloo geeni mieleen näistä ääristä. Täältä vihreä avain. No, tonne noin. Sitten mä menen tänne. Lisää zompeja. Tuo ei auennu, mutta tämä varmaan auki ja joo. Ja täältä punainen avain. Mistä mä pääsen takaisin sinne tuolta välistä? Vihreä. Iso kasa ötököötä. Kaikki kuoli. Noin. Save.
Park Forest. Joo, se oli vihollinen tuo. Ei pakko. Kurea välillä, ettei tässä huonosti. Niin noin, ettei tosta päässyt ohi, mutta kun menettämällä energiaa. Tuolta pääsee eteenpäin. Pakoita. Täältä löytyy taas Jamie. Forest exit, tarvitsee vihreä avaame. Ikäviä puita. Kuole. Ne ei menetä muuta kuin silloin, kun ne on liikkeessä. Kure meni vähän hukkaa, kun tuo ehti tuo lepakko tappaa siinä. Herää. Noin. Cemetery of Grief and Sorrow. Täällä pääsi eteenpäin. Kurea välillä taas. Siellä.
Eikö nuo muutama herää? Heart of Darkness. Siellä yksi. Sieltä tulee taas yksi. Kuolkaa. Sieltä pääsi eteenpäin. Siellä on se vihreä avain. Nyt pitää vaan löytää takaisin sinne vihreälle ovelle. Oliko se täällä? Joo. Garden of Forgotten Souls. Seiva taas välillä. Ihmejäniksiä. Täältä löytyy heti tuo Jemi. 3/5 on jo kasassa. Kuonoleiden Bad Ways. Keltainen avain tarvitsee tonne. No ihme, että on lepakon paskan peitossa. On lepakoutu näin paljon. Nyt mä hajotan nuo tästä sit. Keltainen avain löytyy täältä. Garden Courtyard. Katsotaas tänne eka. Chamber of Lost City. Nyt ja tulee vastaan näitä maakeja. Aiemmissa peleistä on tullut vasta siellä loppupuolella. Keltaisen avaimen tarvitsee tohonkin.
se löydy täältä. Zombeja jäniksiä. Garden Keeper's Home. Nemesiksen kuva seinällä. Mistä se zombi tuli? Sieltä se avaimen tartti tuohon. Täällä vielä joku paikka, missä mä en oo käynyt. Täällä. Täältähän löytyy taas jäniksiä. Ja se keltainen avain. Kivat kulujalosta äänet. Sieltä tulo maakeja. Zombeja. Tännekin tarvitsee keltaisen avaamme. Mistähän mä vielä yhden semmoisen löydän. Vieläkin tuo zombeja täällä. Aika musta. Ei ole siellä kurea välillä. Tuoli, mistä tultiin alun perin sisään. Täältä löytyy vielä yksi keltainen avain. Tulihan se jänis sieltä. Kun ei noita jäniksiä ei pysty ampumaan ennen kuin ne muuttuu hirviöiksi.
Jees. The Lost City of the Damned. Save. Ja tää tulo sitten Skeletona ja taas House of Bones. No, mä sitten ammun sen. Mä ammun vähän turhaan helposti nuo aarrearkut. Tussi häältä. Täältä löytyy neljäs gemi. Sieltä sitä yksi kurekin. Punainen avain. Medusa, joko tää nyt on Serpentine Way. Sehän tuli. Erässään se. Tässä on kyllä paljon noita, jotka pitää herättää ennen kuin ne pystyy ampumaan. Se oli keltainen avain. Tätä punainen avain siihen ja keltainen avain siihen. Se tuo pari Skeletonia vastaa. Central Avenue. Promenade of the Damned. Noin. Ei tullut kureja, ikävä kyllä. Täältä löytyi keltainen avain. Täällä puolella mitään. Nyt jotakin. Pari arkkua. Löytyy sieltä yksi kure. Käytetään se heti.
Täällä on jotakin. Sitten pääsit siis. Keltainen avain. Inner Passages of Doom. Ei tää nyt ihan Doomi vielä peli oo. Se ilmestyi vasta seuraavana vuonna. Chamber of Dark Fears. Punainen avain löytyi täältä. Täällä olisi punainen ovi. Jossakin tuolla. Jees. Temple of Vipers. Save. Tididi. Näissä tuskin on mitään, mutta kokeillaan nyt jokainen. Punaista avainta tarvitsee tonne. Vihreitä tonne. Tämä varmaan hajoaa. Vihreä avain. Ja täällä on se punainen avain. Mennään nyt eka tänne vaikka. First Astral Projection Room. Sieltähän tuli. Täällä oli vihreä avain. Altar Room of Northern Light. Revontulien alttari. Long Hall of Truth. Punainen avain. Hidden Chamber of the Acolytes. Second Astral Projection Room. Room of Sacred Light. Half of Imminent Red.
heräisivät nyt, että pystyis ampuun mua. Sieltä typpää maakin. Epäilen, että ne kohta tuo perään tuolta. Third Astral Projection Room. Nytkö ne tuloo sieltä? Juhu, ne on hävinnyt täältä. Missä se toinen on? Siellä. Altar Room of Southern Light. No. Täytyy punainen avain. Mulla on kaksi punaista avainta. Missä se punainen ovi sitten on? Ei oo täällä. Tämä oli mistä tultiin sisälle. Täällä oli punainen ovi. Torture chamber. Pitää päästä ohi siitä. Ikävää tollanen, ettei väistä. Come on. Herää ja kuole. Tollasen näköjään pysty tappaa, vaikka se ei herännykkää. Torture Chambers. Kirutuskammio.
Muutama vihollinen. Empty cell oli niin taas tyhjä. Keltainen avain tonne. Hidden Passage of Hope. Tuolla päin. Keltainen avain. Herääkö nuo vai eikö? Heräs ne. Chamber of Pain. The morgue. Nyt pääsee tänne. Se tuo. Sieltä. Jotenkin, että pakko tuolta johonkin päästä. Snake-like passages. Kurea. Alkoi näyttää huonolta. Keltainen avain tänne. Mistähän mä sen keltaisen avaimen löytäisin?
Täältä. Nyt mä oon muuto yhyre. Tänne, sitten tänne. Jees. Demon's Hold. Sininen avain toho. Vihreä avain toho. Ihmetemoneita. Mikä väri? Vihriä. Jotain välissä. Hidden areas behind the walls. Täältä saa kunnolla näitä aseita vielä, kun sais tuota kureja enemmän. Tänne, come on. Etuskalla, noin tulihan se. Tai sitten itseänsä satuttais tossa, kun foukuttelee sen tulemaan. Täällä on vihreä avain. Oliko tuo oli sininen ovi? Täällä jossakin oli vihreäkin ovi. Se oli täällä. Täällä oli se sininen avain sitten. Tulee nuo pihalle tuolta, ettei taas ammu noita aarearkkuja. Noin. Sitten mulla on se sininen avain, mä voin mennä sinne siniselle ovelle.
Tuolla mä en olekaan käynyt. Tuppas tänne. Ammuu taas yhden AR-arku. Tuli muuten vaan ruosteesi. Sininen. Tänne. Keltainen avain. Come on. Tänne. Tuolta löytyy vähän jotakin. Punaista avainta tarvitsee tänne. Se punainen avain on täällä. Vielä yksi säihe oli. Otetaan skure välillä ja mennään sinne punaiselle ovelle. Missä se oli? Täällä. Joo. Täältä löytyy se viimeinen gemi. Mulla on kaikki gemit. Ant Colony. Save. Muurahaa siinä kun nuo ötökät on. No, ilmeisesti. Central Chamber of Giant Fire Ants. Mikä sörkki toi? Boom. Mä en paljon kestä, mutta näitä aika paljon. Mm.
Easter egg temper. Protected storage chamber. Noin. Sait tunnel. Siihen tulo taas ötököötä. Keltainen avain. Mulla on keltainen ja vihreä avain. Joku löytyy se ove, mihinkä ne kuuluu. Twisting Norton Tunnels. Tunnel. Täällä löytyy taas tollanen. Mä kierrän taas ympyrää. Twisting Norton Tunnels, täältä pitäisi jostakin päästä pois. Okei, jostakin täältä mä sisälle tulen. Kaikki niin samannäköisiä seiniä. Onko se täältä jostakin?
Eksyksissä muurahaispesässä. Tämäkin. Täältä. Hoho. Täällä mä oon käynyt. Souther Tunnel. Mä oon käynyt vähän joka paikassa, mutta mistä täällä on sitten se ovi, mikä multa on kateissa. Tässä siis Southern Tunnel. On kaksi avainta, mutta mä en löydä yhtään ovea. Mikä seinä täällä hajoaa? Tässä on saittana. Täältäkään pääse mihkään. Ei. Twisting Northern Tunnels. Jostakin seinä. Sieltä hajoaa seinä. Aika ihme peli välissä.
Jees. All of the fretted box. Ja silmäkki on päässyt taas mukaan. Näitä ei olekaan tässä pelissä vielä näkynyt. Boom. Täydet panokset. Great hallway of the wasted. Gallery of misery. Kakkodemoni esiisi. Hiila taas välillä alkoi olla taas menettänyt aika paljon. Punainen avain. Tuoli, mistä mä tulin. Mä kiersin ympyrän täältä. Ei, en kiertänyt. Täällä puolella ei ollut mitään. Täällä on kyllä jotakin. Punainen avain.
Raftes sukkubus. Jees. Save. Kurjaa tähän. Keltainen on vain sieltä. Mä käytin sen näköjään toho. Täällä on maakeja. Sukkubuseja näköjään. Pus pus. Sakiu. The way to pleasure and pain. Siinä tuotas noita ääniöitä. Keltainen on vain tänne. Inner sanctum of the succubus. Punainen vai löytyy? Heti ampumas, kun avaa ove. Temper of the evil eye. Punaista avaita tänne. Kuole. Se hyppäs siihen ruoraan eteen. Keltainen avain. Joti. Mulla on keltainen avain. Se oli jossain siellä se keltainen ovi. Kun mä nyt vielä osaan ulos täältä.
Tuuli punainen ovi. Mä näin jossain keltaisenkin oveen. Minkäs värin ovi tämä olisi? Se oli punainen kanssa. Vissiin täällä se keltainen ovi. Jossakin. Täältä oli punainen avain. Hidden Chamber of Lust. Himon piilotettu kammio. Syöhärä tulee. Missä tuo tuli? Tää täytyy punainen avain. Missä se oli se punainen ovi? Chamber of the Evil Eye, täällä jossakin se oli. Selän takana. Jees. Save. Axis Chamber. Täällä on taas näitä timestoppereita, mä en tykkää. Oo, täällä on pääkkäri. Katsotaan kun aika tuloa, että mitä sille käy.
Se kuoli. Se putti punaisen avaimen. Toivottavasti ei keltaisen avaimen. Yellow key. Se oli clone chamber. Eikö se ollut sitten oikea pääkkäri? Samanlainen se ainakin oli kuin edellisten osien pääkkärit. Täällä on Bloody Chamber. Täällä oli keltainen avain. Täällä on vähän enemmän näköjään näitä. Vihreä avain. Vihreä ja punainen avain. Korea. Vedetin heti 10. Tiedä, ei kun en menettänyt. No katsotaan ihan väärin. Vihreä avain. On Passage of Pain. Mikä avain se vihreä tartti tänne? Sehän kuoli helposti. Käytetään taas kure. Niitä kuitenkin on aika paljon. Kestu the Flaming Inferno. Jees. Olisiko tämä sitten viimeinen taso? Siellä tähän tulee useampi. Missäs vielä? Sininen avain.
Se on vähän, että on vaikeaa nähdä näitä seiniä. Täällä mä en oo käynyt. Central Corridor. Tämä on aika vaikea välillä sanoa, että mihinkä tässä on niinku menossa. Joka paikka on ihan saman näköinen. Ruumista tietää, että on käynyt siellä. Tää on ehkä sitten subterranean river, mutta missä se on? Täällä. Löysinhän mä sen. Vieläkin jatkuu. Tämä oli pitempi peli kuin tuo edellinen. Mikä väri? Keltainen. Mikä? Jotain Loch Nessin hirviöt. Sitten pool. Tuo oli mistä mä tulin, joo.
Central Waterways. Siellä on taas yksi. Sauter kanal. Mä oon taas täällä. Keltainen ovi. Ei kun avain. Backwaters. Tää tarvitsi punaisen avaimen. No. Mä näin sen keltaisen oven jossakin jo, mutta siitä on jonkun aikaa. Tiedä enää missä se oli. Oli mun mielestä täällä päin. Joo. Tää täytyy punainen on vai? Pari äijää. Eikö se keltainen ovi sitten täällä? Joo. Hall of the Crystal Maze. Punaisen avaimen tartti siihen.
Katsotaas täältäkin puolelta, mitä täältä löytyy, muuta kuin maakea. Ei paljon muuta kuin maakea. Blö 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 blö. Karkaa. Mitä tuolla oli? Dude. Punainen avain. Tydydy. Kuole. Mulla on se punainen avain. Tässä on tämä punainen ovi. Missä se oli? Täällä. Tää on Invisible Walls.
Onko ne samassa huoneessa vai ei? Tuu, tuohon jos. Nyt se ainakin on. Pääsen tänne. Täältä varmaan punaiseen avaimen hakee, joo. Yes. Ramparts of Nemesis. Olisinko me nyt lopussa? Hit room of to the defense treasure. Room of Frozen Time. Täältä löytyy punainen avain. Täältä löytyy taas yksi klooni. Kurea välillä. Sininen avain. Twisted Passages. Tuolta mä tulin. Hate room to certain termination. Tähän kiva. Mitäs täällä oli? Hate room to lost ways. Certain termination kuulostaa hyvältä. Sieltä tuli. Tää tarvitsee vihreä avaamme. Se oli taas yksi klooni. Lost ways. The waste of dead.
Täällä oli se vihiriavain. No niin. Nyt mä pääsen sinne. Eteenpäin siellä oikeassa paikassa. Chambers of Final Conflict. Mä voisin vaikka seivata tähän väliin. Kuulostaa sellaiselta paikalta. Joo, se oli oma tasonsa peräti. Eli seivataan kuitenkin tähän. Chambers of Final Conflict. Punainen avain. Treasure Room of the First Conflict. No niin, mä tuhosin osa aarteista. Chamber of Second Conflict. Niitä on kaksi. Mä tykkään noista ajan pysäytyksistä. Third conflict. Noin. Vielä tuo. Tähän ihan varmuuden vuoksi. The Final Conflict with Nemesis. Näinkö helppo tää oli? Secret access to the surface. Yes. The passage back to the surface. Mitä tässä näillä enää tekee? Kuitenkin tulee joku hirveä vastustaja vielä tähän. Ehkä mä seivaan kuitenkin. Otetaan niin paljon aseita tähän, että jotenkin rupeaa epäilyttämään. Congratulations, mighty for you. Good.
You have emerged totally victorious over the evil nemesis. Se oli siinä, peli saapui tästä. Kiitos, jos katsoitte kattoa ja nähdään taas.